Reenas kovaa, mutta pystyi myös ottaa sitten vähän irti siitä. Harjoituspeleissä pelasi hyvin ja siitä nyt vähän kasvoi odotukset, että on mahdollista saakin vähän vastuuta, mutta on tää tullut vähän yllätyksenä, että on tullut. Tehnyt asiat niin hyvin, että tietää, että pystyy joka ilta suorittamaan hyvällä tasolla. Sitten on kaikille kyssäreitä, paljon penkki. Kyllä mä voin sanoa, että kolmenumeroisia nousee. Sama täällä. Tilaa kanava ja laita kellot soimaan, niin saat aina ensimmäisenä tiedon uudesta jaksosta. Topi! Oli äijä pistänyt sen tähän? Kuka oli pistänyt? Joo, eilen kun Koivunen oli mikitettynä, niin pientä jäynää koitettiin tehdä muutaman ajan kanssa hänelle, että laitettiin iso nimikyltti tuohon ottaa. Laitettiin oma nimi siihen niin kuin luistelukoulussa, semmoinen pikku jäynä. Rindelle ei ollut pelisilmää. Tuossa just ennen kuin menin jäälle, niin Rindeli sanoi mulle, että sinä lukee Ville 18, niin siinä vasta huomasi. Oliko pistänyt sen teipin mun tuohon? En mä sano, että en se ollut mä, mutta mä tiedän, kun se oli. Onko ihan varma? Se luki Ville 18, tuossa noin. Luki. Onko ihan varma? Tällä hetkellä ei ole ihan sataa varmaa, että oliko se Topi vai Kossu sitten, kumpi se on tehnyt. Topi väitti kovaa, että se ei tehnyt sitä, mutta en sitten tiedä. Mä sen laittoin. Tervetuloa seuraamaan Red Bull läpimurtosarjan 12 jaksoa. Liigakausi on hyvässä vauhdissa ja runkosarjasta on ensimmäinen kolmannes pelattuna. Tällä kertaa kameratiimimme suuntasi Ouluun, jossa hyvin kautensa aloittaneet Topi Niemelä ja Ville Koivunen kertovat omista alkukauden fiiliksistään ja hieman myös toisistaan. Äijänä Ville on mukava ja rento äijä, terveppäinen nuori mies. Hyvää juttua lentää, vielä enemmän paskaa juttua, mutta näläkänen reenaamaan ja ollut kovat näytöhalut varsinkin nyt syksyllä, että joutunut tappeleen sen liigapaikan eteen ja saanut nyt sillä kovalla työllä ja kovalla reenaamisella se vakiinnutettua vähän sitä paikkaa tuossa ja murtauduttua tuohon miehistöön, että kuitenkaan hänkään itse tiennyt ennen kauhean alkua missä pelaa, mutta hyvin on kyllä saanut taisteltua itsensä miehistöön ja pelannut kyllä huippu alkukauden, että pakko nostaa hattua ja varmasti hänkin pystyy nyt pelaamaan isommalla itseluottamuksella, kun on alkanut tulla onnistumisia. Ollut kyllä mukava seurata. No nyt kaikki on mennyt aika niin hyvin kuin voi mennä oikeastaan. Että ei vaan nyt pitää vastoinkäymisiä olla. Ainut yllätys on ollut se, että on niin kuin päässyt pelaamaan näin paljon. Tämä harjoituspeleissä pelasi hyvin ja siitä nyt vähän kasvoi odotukset, että on mahdollista saakin vähän vastuutakin, mutta on tämä tullut vähän yllätyksenä, että on tullut. Arki on ollut heti paljon mukavampaa. Ollut tämmöistä ammattimaista toimintaa, niin kyllä on tykännyt tästä. Nuorten pelaajien lisäksi Kärpistä löytyy myös runsaasti kokemusta Mika Pyörälän kaltaisten konkareiden johdolla. Koivunen kokee saaneensa vanhemmilta pelaajilta hyviä vinkkejä tulevaisuutta varten. Kyllä sieltä jonkun verran, että nekin on enemmän, että pelaa omaa peliä ja uskalla pelata. Ne on ollut niin suurimmat asiat, mitä on tullut sieltä, mutta on sieltä aina semmoisia pikkuniksejä tullut peliin. Pelin sisällä, jos on tapahtunut jotakin, niin sieltä tulee aina pikkuneuvoja aina sinne. Puolustajien pistepörssin kärjessä maajoukkue tauolle lähteneen Niemelän alkukausi on ollut vakuuttava. Nuori ja nälkäinen kärppäpakki on nauttinut isosta vastuusta ja tehnyt viimeistään tällä kaudella lopullisen läpimurtonsa liigajäille. No, Topi on pelannut hyvin, mutta se yllätys, että sillä on jokainen, ainakin joka kerta, kun se on hyökkäys päässä, niin joku pomppu tulee ja se on maalissa sitten se kiekko. Että olen vähän yllättänyt, että niin paljon pisteitä tullut sillekin. No, varmaan just se, että löysi sen reenaamisen vappajan balanssi, että reenasi kovaa, mutta pystyi myös ottaa sitten vähän irti siitä lätkästä ja reenaamisesta, että keskittyy vähän semmoisiin asioihin, mitä ei niin paljon kauvilla tee, että jos näkee kavereita ja vähän käy kalastelemassa. Mutta just se, että sitten jo tekee reenit, tekee ne niinku täysiä niin hyvin kuin pystyy. Ehkä siinä on yksi semmonen, että saa niinku hyvän itseluottamuksen kauvelle, kun tiesi, että on kunnossa ja tehnyt asioita hyvin. Niin ei tarvitse sitä niinku miettiä, että onkohan mä nyt hyvässä kunnossa tai pystynköhän mä pelaamaan tai tälleen.
tehnyt asiat niin hyvin, että tietää, että pystyy joka ilta suorittamaan hyvällä tasolla. Tasaisen kova pistetahti ja alkukauden onnistumiset ovat ruokkineet Niemelän itseluottamusta. Mailaa ei tarvitse puristaa liikaa, kun pelaamiseen on löytynyt sopiva rentous. Varmaan just kun pelit kulkenut ja tulostakin tullut aika, niin ei ehkä tarvii joka ilta miettiä sitä, että tänään on pakko onnistua tai tänään pitää pelata hyvin, vaan lähtee vaan just nauttimaan sitä pelistä ja pelaamaan sitä peliä, että ei mieti liikaa. Että semmonen ehkä pystyy paljon avoimemmin mielin lähteä. Että just jos on vähän vaikea tai ei meinaa oikein peliaikaa tulla, niin sitten monesti alkaa miettiä, että ei nyt tee liikaa virheitä tai pelaa vähän safetympää tai nyt pystyy vaan pelaamaan, ei tarvitse miettiä liikaa. Seuraavaksi jatketaan siitä, mihin edellisessä jaksossa jäätiin. Te kysyitte, pelaajat vastaavat. Onko Emil Viro loukkaantunut? No. Varmaan ainakin henkisesti, että siihen malliin pyöriteltiin jäällä tänään sitä solomuotta tuolta. Ollaan samaa puolella. Nimenomaan. Siellä pyöriteltiin, että tuolta. Henkisesti varmaan. Fyysisesti pitäisi olla mies kunnossa. Kenellä on parhaat läpät kopissa? Miten no ei oo? Mulla ei oikeesti. No kyllä varmaan menneen samaan kuin tota lemppari läpimurtopelaaja, että Simon Taivon niin aika legendansa juttu. Tää meni nyt aika pahasti renkaiden pumppaamiseksi. Toivottavasti Kassulla on mulle jotakin vastineeksi sitten, mutta Kassulla on ihan hyvät läpät. Minkä takia valitsit juuri sen pelipaikan, missä pelaat? No itse mun mielestä en ole kyllä sitä niin oikeastaan itse missään kohtaa valinnut, että sinne on oikeastaan coach joskus pienen laittanut ja sinne ollaan sitten niin hienosti jääty jumiin, niin ne ollaan siellä nyt, kun kädet siellä kulkee, niin ollaan siellä nyt. Sitten on kaikille kyssäreitä paljon penkki. Kyllä mä voin sanoa, että kolmenumeroisiin nousee. Sama täällä. Ihan tarpeeksi. Ei, omaa perissä ainakin. Kaikille, ketä on liigan kovin ajelija? Mä aloin ekana vastaan, että kyllä se on Ville Ottava. Kiitti. Liigan kovin ajelija on kyllä ehdottomasti Andrew O'Brien. Karvisen Otto. Joo, Karvisen Otto. Mä yritin odea sinne kärkeen. Mikä on vaikein kautta raskaan aika kaudesta? Marrasku. Tämä. No, kyllä se aika lailla on se pimiä aika, että meet hallille on pimiä, tuut hallilta on pimiä ja aika vaikea löytää tekemistä sitten, kun ilmatkin on yleensä aika huonot nyt marras- ja joulukuun aikaa, niin varmaan nyt. Eniten se pimeys tekee sen. Ei ole oikein ylimääräistä virtaa hirveä. Mikä on kivointa lätkässä? No kyllähän niin kuin voittaminen varmaan niin kuin se, että sille tulee semmosia hyviä kavereita niinku itsellekin tässä vieressä ihan oho. Niin. Silleen, että pystyis niinku tavallaan semmosilla, että tulee semmosia veljiä siitä joukkoista ja tulee semmonen hyvä ilmapiiri niin sen kanssa, kun pystyis niinku menestyä ja voittamaan. Kyllä se on niinku kaikista pisteistä mun mielestä tässä. Montako tuntia vietä keskimäärin hallilla päivässä? No, mitäköhän niitä tulee, en oo kyllä ikinä laskenut, mutta varmaan semmonen keskimäärä. Varmaan ainakin 5 tuntia. 5-6 tuntia varmaan joskus. Niin. Semmosta 5-6 tuntia se varmaan. Joskus tunnossa oli varmaan vielä pitempiä. No joo, silloin asuttiin siellä hallilla. Tyyli mutta joo, mutta ei sen nykyään varmaan se 5-6 tuntia menee sitä yhdeltä istumalta. Niin. Pelipäivä on monesti vaikka jostain 4-9. Niin, ja plus aamureet niin, siinä niin, tulee. No, mä mietin nyt niinku reenipäivää. Varmaan se 5-6 tuntia ainakin. Onko mielestäni mailalla paljon eroja tai hommaatteko aina uusimman mailan kun tulee? No, me tilataan ainakin missä mä oon ollut, niin 6 mailaa kerrallaan tilattu, niin se oikeastaan tilataan aina kun vanhat loppuu ja tai on loppumassa ja sitten sieltä tulee kyllä, jos vaan haluaa, niin aina uusimmat. Niin, jos tässä meinataan niinku merkkien välisiä eroja, tai onhan niissä niinku aina tietenkin pieniä ja malleissakin on sitten, totta kai niissä eroja, jos se taipuu vaikka eri tavalla, niin kyllä niissä on ihan selvästi, mutta sille, että kyllä nyt kaikista, niinku, jos saa kustomoida, niin sitä saa aika semmoisen niinku
omaan tyyppiseen, että ei sille, että... Ja kyllähän ne aina yleensä on niitä uusimpia malleja ainakin, niin, mitä tulee. Että niin. Ne on yleensä niin kuin aina kehittyy pikkasen, niin sitten niitä. Niin varret voi olla pyöreitä tai neliöitä ja sitten grippi voi olla semmoinen sileä tai tietyn vahvuuden tai semmoinen sitten semmoinen nyppyä. Ja lapaa. Niin lapaa. Lapaa tietenkin. Mm. Niin, tiedä, mulla taitaa nyt olla se niinku, ei tää olla se uusin, vaan niinku se yksi edellinen tosta, mikä mulla nyt on. Että ei oo se uusin malli, että ei se aina ehkä sitä meinaa. Kyllä mä ainakin sitä uutta aina tykkään testata. Niin kyllä aina kaikki pitää niinku yleensä tykätään kolota. Kyllä mä ainakin tykkään kolota ne kaikki läpi ja niinku fiilistellä ja testailla, mutta en mä sitten saattaa palata siihen vanhaan kyllä. Että ehkä se vastaus löytyy lähempää kuin mitä ajattelee niissä mailoissa ja lavoissa. Määrellään vanha happoa, se alata sitten uusi. Topille tai Aatulle, onko Spede eli Mika Pyörälä vitsiniekka kopissa? Ei se kyllä. No ei ole ehkä mikään äänekkäin äijä, mutta kyllä sieltä aika hyviä tarinoita ja heittoja tulee välillä. On, on. Hyviä juttuja. Miltä tuntuu tehdä eka liigamaali? No onhan se, olihan se silloin aika niinkö... Ei sitä oikein siinä hetkessä, se on vähän semmonen niinku, että oho, että se oli... Ei sillä niinku silleen, toki sitä aina fiilistelee ja aina kivaa muistella, että sanotaan, että itselle nyt ei oo ihan hirveesti verkot pöllynyt muutenkaan liikassa, että ei nyt liikaa, että olisi turtunut siihen maalin tekemiseen, että olihan se siisti tehdä, mutta yhtä lailla se tuntuu ihan siistiä tehdä, jos saa tehdä toisenkin maalin. Ketäkään vastaa sekin tehty. Kiekko on tallessa joo. Onko tuota, original kiekko? On se ihan oikee. Oikee kiekko. Oikee kiekko, että se otettiin silloin, ite piti tyyliin pistää teipit ympärille, että se on kyllä vähän niinku jäänyt kaivelemaan, että ei, ei teipattu sitä. Tai ite piti kirjoittaa muistoihin, mutta kiekko on kyllä tallessa, aito kiekko. Se meni perkon perkoissa. Aito kiekko. Mikä on ärsyttävin maajoukkojen vastustaja ja miksi se on just Kanada? Siis tuli oikeastaan vastaus samalla varmasti, että Kanada mun mielestä siinä on aina se vauhtiero, kun pelataan niitä vastaan, että siellä on tosi nopeita ja taitavia pelaajia, jotka on tottunut pelaa yleensä pienessä kaukolossa ja niillä on se pieni kilpailuero ollut niissä tilanteissa, mitä se sitten oikeastaan aina tulee niin kuin vastaan, että pienessä tilaisuudessa pitää kääntyä ja kamppailla ja näin poispäin, niin ne on siihen tottunut aina, niin mun mielestä se on ehkä se ärsyttävä juttu niissä. Itse en ehkä ole samaa mieltä, että onko se Kanada ärsyttävä. Ei se ehkä ärsyttävi, se on niinku on se varmaan kovin ja silleen, mutta musta ne on niinku aika hauska niitä vastaan pelata, että se on semmoinen kova. Mutta ei se ehkä niinku ärsyttävi. Eri tavalla ehkä ärsyttävi. Ruotsi on ärsyttävi. Niin, mä oon Topin kanssa aika samaa mieltä. No, kyllä, noita, kyllä meillä vähän aina kierrokset nousee Ruotsia vastaan, mutta... Silloin kun Venäjä träppäsi, niin oli kyllä ärsyttävi. Niin, sitten Lyijynen Venäjä on kanssa aika mutta ne ei oo hetkeen träpäänyt. Mutta Lyijynen Venäjä on aika ärsyttävi. Mut sitten on tosi fyysinen tsekkikin. Niin, kyllä ne kaikista löytyy ne ärsyttävät puolet, että kun alkaa keksiä, että miksi ne on ärsyttäviä, niin kyllä ne löytyy sitten. Kenet uraan lopettaneen pelaajan haluaisit joukkueesi päävalmentajaksi? Tällä hetkellä on ihan hyvä pääkotsi, ei ole tarvetta vaihtaa, mutta jos nyt joku pitäisi ottaa siihen, niin Niin, kyllä se varmaan Kukkosen Lasse olisi, että olisi ihan kiva nähdä, miten sillä homma toimii penkin takana. Kentällä toimii aika hienosti. Muutenkin oli johtava pelaaja, niin mä Lasse sanoisin. Kenen läpimurtopelaaja lapaset on lähimpänä Keinin haudutettuja silkkihansikkaita? Aatu varmaan odottaa vastaus, mutta kyllä mun mielestä niinku Aatu on yksi ja Brady on yksi ja oikeastaan kaikki, ketkä tässä pöydässä istuu tällä hetkellä. Kaikille löytyy. Kiitos kysymyksestä, muistakaa tykätä videosta ja jatkaa kommentoimista. Laittakaa ilmoitukset päälle, niin saat tiedon aina uudesta Red Bull läpimurto jaksosta. Heippa. Moro. Seuraavassa jaksossa valitaan marraskuun läpimurto pelaaja.